Tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään mä ajattelin kuvata tällaista My Day-tyylistä videoa ja mennään suoraan videoon. Tänään mulla ei pitäisi olla mitään erikoista, sillä oikeastaan vaan kotipäivää mun pitäisi käydä kaupassa. Sitten mä käyn luultavasti syömässä ja tuun kotiin ja en tiedä mitä sitten teen. Mitä mä puen päälle? Tänään mä ajattelin siis mennä syömään aivan kohta, koska haluaisin käydä samoin syömässä kerrankin mun kotona, koska pyöräilen kylälle. Mutta sit mun pitää käydä kaupassa ja mitä munkin ostaa. Mennään laittautumaan. Eli nyt mä vähän laittaudun, mä laitan ehkä hiuksiin aivan miten sattuu. Mä kävin eilen illalla suihkussa, joten mä en luultavasti tänään käy suihkussa. Mä muuten vaihan tän paidan äsken joten silloin. Nyt mä varmaan lähden pyöräilemään sinne kauppaan ja syömään, joten kello on siis, mä katsotaan kun kello on, missä meidän kello on? Kello on siis 11:30, eli varmaan aika hyvä, että menen syömään, joten nähdään sitten siellä. Just hampurilainen. Mä tosiaan tulin tänne Lummassaareen tänne syövään, koska mä en jaksanut mennä minnekään muualle. Joten täällä sitä ollaan ja odotan tässä hampurilaistani Peplin kanssa, koska ei ollut kokista. Tässä on tää hamppari. Ihan kiva. Viisi kautta 5. Täydellistä. Täydellistä. 5 kautta 5. Mä tulin nyt tänne järven rannalle, koska no, täällä on kiva tausta ja täällä on ihan kaunista ja näin. Mutta yksi asia, mistä mä haluaisin puhua, on kiusaaminen. Ja tällä hetkellä kiusaaminen on ehkä mennyt vähän se yli. Ja mä en tiedä, onko tää ei ehkä ole enää edes vaan kiusaamista, mutta yhdessä somessa, musikaalissa siis, niin on Krisse, Jiko ja kaikki Julia, Jasmi ja kaikki tämmöiset tyypit. Niitä on vielä paljon enemmänkin, mutta siis niillä on joku juttu, että niiden pitää koko ajan tehdä jotain typerää. Mä en tiedä mikä niiden juttu on, mutta niillä on joku juttu. Ja mulla ei oo ketään vastaan sitten mitään. Kaikki on ihan kivoja tyyppejä ainakin sisäisesti, vaikka ne ei näyttäisikään sitä ulos. Mutta mä en ymmärrä. Siis nyt täällä on ainakin yksi keissi ja useampiakin, mitkä mä tiedän. Mutta yksi keissi mua ärsyttää ihan sairaasti. Eli Anni-keissi. Koska se vaan on niin rasittavaa, koska kaikki sanoo, että Anni on huono laulaa. Joo. Se on jonkun mielipide, mutta eikö se nyt voi olla silleen, hei, Anni on ihan helvetin paska laulamaan ja se on muutenkin ihan vitun paskat ihminen. Niin se ei oo enää mielipide. Et sä voi periaatteessa sanoa mielipiteeksi, että hei, se on ihan helvetin paska ihminen. Se ei oo enää vaan mielipide. Siitä voisi tehdä jonkun kunnianloukkaussyytteenkin. Mulla ei ole nyt siis vieläkään ketään vastaan mitään, mutta siis tällä hetkellä
Krisse ja Jiko ja nää ilmeisesti, mä en siis tiedä tarkalleen tätä, mutta nää ilmeisesti aloittaa näitä juttuja. Mä en ymmärrä ihan, että miksi, mutta nyt on siis se juttu, että Anni on ilmeisesti ehkä häkännyt joitain ja sit se on mukaan valehellut, että se on sopinut Krissen kaa ja se on muutenkin ilmeisesti muka tehnyt kaikkea, että mä en siis oikeesti tiedä, onko se totta. Mutta sitten ihmiset sanoo, että Anni on laiton, että se sanoo, että se voisi laittaa poliisit vaikka Jiko ja Krisse ja näitä luo. Mutta sinänsä se vois. Jiko, Krisse ja nää on tehnyt itse yhtä lailla laittomia juttuja. Sinänsä se vois tehdä jonkun rikosilmoituksen niistä, mutta se on tavallaan tehnyt itekin asioita, mitkä on rikoksia. Mutta siis mä en oikein tajua, tämä on vähän epäselkeä juttu. Jos te haukutte vaikka Annia, niin jos Anni tekee jotain typerää ja te alatte haukkumaan Annia, niin te olette itse yhtä lailla syyllisiä tähän asiaan kuin Anni. Mä en ymmärrä, miten vaikea se on ymmärtää, että te olette yhtä lailla niin kuin rikollisia, että ei nyt ehkä ihan rikollisia, mutta siis niin kuin tehnyt rikoksen, jos te alatte haukkuu Annia vaikka, että se on ihan helvetin posku ja tälleen, niin te olette itse tehnyt yhtä lailla laittomia juttuja. Niin tästä nyt vaan halusin kertoa, että ei se toimi. Kyllä Anni voi vaikka tehdä teistä rikosilmoituksen, mutta se on vaan itse syyllinen siihen. Eli Anni voi tehdä teistä rikosilmoituksen, mutta te voitte tehdä Annista... Tuossa on paarma. Mä vaihan paikkaa. Tuolla on ihan sairaan kuuma. Tarvii oikeesti jotain vettä! Auringossa 44 astetta! Mitä ihmettä? Nyt kello on siis 2 ja nyt mä luultavasti pelaan vain Fortnitea, joten goodbye. Mulla ei pitäisi olla hirveästi mitään enää. Varmana juo. Nyt mulla ei tietenkään tapahdu enää mitään, joten tämä video oli luultavasti tässä. Mä menen luultavasti parin tunnin päästä nukkumaan ja joo. Mulla ei ole tänään enää mitään kuvata, joten vähän nihkeetä, mutta ei varmaan ketään kiinnosta, jos mä vaan puhun tälleen näin, joten kiitos kun katsoit videon. Pistä peukku ylös jos tykkäsit, tilaa kanava ja hei hei!